tonteille ja siirrytään itse asiassa kotimaan puolelle. Ja Paula Lehtomäki, hän ilmoitti Talvivaaran kaivos, perheensä Talvivaaran kaivos omistuksesta ja siitä hän nousi melkoinen keskustelu. Hämmentäviä summia tuntuu perhepiirillä, ainakin tämän päivän iltapäivälehtien mukaan oli joku 422 000. Niin se oli se lainettu perhepiiri, eli tuota, jostain syystä heidän ministerin sukulaiset ovat olleet innokkaita panemaan kovasti panostuksia hoitamaan asuntolainat kerralla pois. Jännittävää. Eikö se Talvivaara taida olla vähän sillä seudulla, mistä he on kotoisin? No, on ne sijoitukset, muista 400 000 on kyllä, en tiedä minkälaisia sijoituskassoja tällä ministerin puolisolla on, mutta kyllä se kuulostaa aikamoista pelurilta, jos se tuolta pystyy tuommoisia rahoja laittamaan. Et hämmentäviä, tai no, ehkä hän sitten on kovin rikas, se on se varmaan syy, minkä takia hän ei tule julkisuuteen, kun hän pyörittää isoakin puljua. Se voi kuulostaa aika isolta, mutta jos sitten pannaan se helsinkiläisten kaksioiden hintoihin, niin ei se sitten niin kauhean iso summa ole. Mutta pannaanko kaksion summa, siis se tietää, että se arvo on siellä. Todennäköistä on, että hinnat ei romahda pitkällä aikavälillä ihan totaalisesti. Pannaan yhteen yritykseen, niin kuulostaa aika pelottavalta. Kyllä on, voi siinä riskinsä olla, mutta että sinänsä musta tuntuu, että Paula Lehtomäki oli aika oikeassa siinä, kun hän sanoi, että koskaan ei ole kohden. Että jos hän ei olisi ilmoittanut, niin turpiin olisi tullut. Se ja, ja jos hän ilmoitti niin vapaaehtoisesti ja ei ollut kysymys edes hänen omista omistuksistaan, niin taas tuli turpiin. Että musta tässä on kyllä nostettu vähän turhan suuri mekkala. No ei ole, koska siis sehän on niin kuin, kun ministeri naama punaisen äänenveristen sanoo, että tämä on perheen asia, niin jokaisen pörssiyhtiön sisäpiirillä joutuu ilmoittamaan siis omat vaimonsa ja siis alaikäisten lastensa omistukset. Mutta ei millään muotoa ole hallituksessa Talvivaarassa nämä perheenjäsenet. Ei ole 0,2, oliko se promillea, kun se omistus oli Talvivaaran osakkeista. Jos mä saan puhua loppuun, jos sä olit tällä kertaa poikkeuksellisesti sen, niin kysymys ei ole jääviydestä, vaan mun mielestä siis jotta tästä humpasta päästään pois, niin ministeri Lehtomäen pitäisi pyytää jotain tutkimaan se, että onko tapahtunut sisäpiiririkos. Onko hän käyttänyt sisäpiiritietoa? Ja tämä epäilys pitää poistaa. No se hämmentävää, että niin kuin näin keskeisessä päättävässä asemassa oleva ihmisen, joku kuitenkin on, mun ymmärtääkseni valtiotukiaisia on sadellut vai? Suunnilleen 100 miljoonaa mennyt talvi. Kaivoshankkeelle muuta, niin jos osaa juuri oikealla hetkellä perhe, koko suku päättää ostaa kaivososakkeita, niin kyllä se vähän tuoksahtaa. Niin ministeri Lehtomäen pitäisi itse pyytää, että tämä asia tutkitaan, koska silloin tämä niin kuin hulina loppuu. Jos hän ei sitä pyydä, niin jää tämmöinen mahdollisuus ajatella sillä niin, että olisi käytetty hänen tehtävissään saatua sisäpiiritietoa perheen taloudellisen aseman parantamiseksi. Ja verrattuna jääviyskysymykseen, niin sisäpiiritiedon käyttäminen on rikos. Ja jääviyskysymyksestä tulee niin kuin Tuhmasetä. Mutta toisaalta sitten tähän ei tullut esiin tämä asia sen vuoksi, että olisi todettu, että hän nyt oli jäävi jossakin asiassa tai että hän olisi ollut tekemässä päätöksiä tai että edes ministeriltä olisi vaadittu tätä läheisten omistusoikeuden selvittämistä. Eli kyllä minusta silläkin asialla pitää panna merkitystä. Toisaalta se todistaa sitä, että kyllä hän itsekin niin kuin ajatteli, että se asia on vähän kiikun kaakun, kun hän sen toi julki. Tämä on myöskin mielenkiintoista siitä vinkkeistä, että ministeri ilmoitti, että hän ei halua lähteä pääministeriskabaan mukaan. Hänen miehensä on halunnut pysyä yksityisenä. Eikä just tässä onkin taustalla se, että hänen miehensä on koko ajan sijoittanut niin aktiivisesti vähän sillä rajalla olevilla aihepiirillä. Mikä on siis syynä, minkä takia Lehtomäki ei lähtenyt pääministeriskabaan mukaan? Hän tiesi, että tästä tulee joka tapauksessa hulabaloo. Onko näissä joku yhteys? Musta se on ainakin herättää kutkuttavia salaliittoteorioita päässäni. Eikö hän nostanut perhesyyt myös? No perhesyy voi olla se. Tämä on aika hyvä perhesyy. Meidän puoliso sijoittaa koko ajan juttuja, jotka ei ihan kärsi päivänvaloa. Niin, ettei jaksattu vaan kysyä, että mitäs ne perhesyyt? Niin. Ainakin se Talvivaaran lupa annettiin työ- ja elinkeinoministeriöstä eikä ympäristöministeriöstä. No, että nyt tietysti tulee niitäkin päätöksiä, joihin ympäristöministeriö tulee uraan. Kysymys on sillä, että on hallituksessa ollut näitä asioita käsitellyt. Etukäteistieto on ollut siellä. Ja hänen oman turvansa kannalta pitäisi nyt selvittää se, että ei ole tapahtunut sisäpiirin rikos. Ja se, että vapaaehtoisesti kertoo, että olen tehnyt rikoksen, niin ei pienennä niin kuin syyllisyyttä. Kyllä tämä mun mielestä tämä asia pitää niin kuin, hänen oman oikeusturvansa kannalta, jotta tämä hulina loppuu, niin tämä asia pitää katsoa niin kuin myös siltä kannalta. Ei pelkästään jääviyskannalta, eikä pestä käsiä sillä niin, että minä en keittiön pöydän ääressä ja bla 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 ja tämä on eri ministeriö.
se on hallitus, joka siellä on istunut, siellä on paperit ollut pöydällä. Ja nyt vaan katsotaan sillä, että onko ajankohdat mennyt oikein. Mutta jos nyt katsotaan sitä sen Talvivaaran kannalta, koska Talvivaaran osakkeistahan tässä on kysymys, niin ei sieltä, se sisäpiirihän koskisi Talvivaaraa, joka on osakeyhtiö. Ei, niin, vaan ei sisäpiiri, pörssisääntöjen mukaan sisäpiiri tieto on kaikki henkilöt, joilla on sisäpiiritietoa. Ei ole kysymys siitä niin, että onko minkä yhtiön palveluksesta. Jos nyt sulla on sisäpiiritietoa jostain yhtiöstä, niin sä et saa käyttää sitä, riippumatta siitä, että onko sulla mitään virkaa se yhtiössä. Tietoa.